Tervetuloa katsomaan ja kuuntelemaan Basson vaalitenttejä, jotka siis pidetään sekä ennakkoäänestysviikolla että varsinaisella vaaliviikolla. Ja täällä siis tentataan 8 suurimman eduskuntapuolueen ehdokkaita ja kustakin puolueesta aina 2 ehdokasta. Niin sanottu istuva meppi ja Vasemmistoliiton kohdalla poikkeus, sieltä tämmöinen varma tai tämmöinen aika hyvä ehdokas ja sitten nuori haastaja ja sitten täältä muista puolueista niin ikään potentiaalinen haastaja istuvalle mepille. Kussakin tentissä tosiaan aina 2 ehdokasta. Ja tänään täällä vieraana olisi Liisa Jaakonsaari ja Kimmo Kiljunen SDP:stä. Tervetuloa teille erittäin paljon. Kiitos. Liisa Jaakonsaari, sä oot tuolta Oulusta peräisin, toimittaja alun perin ammatiltani, eli vähän tällaista kollegaa tässä niin kuin ollaan. Sitten sä oot toiminut kansanedustajana 30 vuotta. Se on pitkäaikaisempia naiskansan edustajana ja sitten työministerin salkkukin ollut hallussa. Ja harrastuksiksi luettelet muun muassa kalastuksen, lukemisen, laskettelun ja luonnon. Sitten Kimmo puolestaan, sä oot tuolta Ruokolahdesta alun perin peräisin, tällä hetkellä Vantaan kaupunginvaltuuston jäsen ja toiminut kansanedustajana tuossa viime kaudella 95 vuodesta 2011 saakka. Ja sitten olit myös ehdolla siis viime noissa europarlamenttivaaleissa ja ihan keräsit reilut yli 20 000 ääntä, mutta paikka ei ihan silloin vielä lohjennut, vaan varasijalle jäätiin. Ja sinä puolestaan harrastat sitten tennistä, tanssia, shakkia, kirjallisuutta ja kuoroa. Sellaiset CV:t ja datat teillä hallussa, mutta tällaisia on helppo sinänsä heitellä. Jos unohdetaan ne hetkeksi sikseen, niin mitkä on sellaisia seikkoja tai joku? Kertokaa joku asia, mitä ihmiset ei teistä vielä tiedä. No varmaan tuo urheilullinen puoli on jäänyt hämärämmäksi, mutta tuossa hallitoa harrastuslaskettelu, että mä oon joskus leikilläni sanonut, että mä oon yli 60-vuotiaiden entisten työministerien laskettelun maailmanmestari, koska mä tiedän, että niitä on hirveän vähän. Voi olla, että ei ole ketään muuta kuin minä. No mitä minusta ei tiedetä? No ei oikeastaan, enpä oikein keksinyt. Oletko niin ihan varma kuitenkin? Ei olla vielä päästy sun kaikkiin salaisiin komeroihin. Niin. No jos toi Kimmo ensiksi vastasi, niin mä mietin no sillä niin. Aikaa. Onko se Kimmolla mielessä? No sitähän ihmiset ei tiedä, mitä minä aina pohdin, kun joka ilta katson peiliin silmiin ja totean taas, Kimmo tuli vaikkapa niin kuin eilen illalla pelattua liian pitkää shakkia, eli minulla ei ollutkaan tilanne hallinnassa. Päästiin sen karkaamaan käsistäni. Toista seikkaa, jota minusta ei ehkä tiedetä, olen parisenkymmentä kirjaa kirjoittanut erilaisista aiheista, lähinnä yhteiskunnallisista kysymyksistä, mutta minä olen myöskin kirjoittanut ensimmäisen romaanin, joka on valmis. Ja sen romaanin aiheena on henkinen etsintä ja siellä tietysti syvällimmillään tutkiskelen sellaista ilmiötä kuin rakkaus. Oho, onko siinä omakohtaisia kokemuksia sitten? Fiktiot ovat aina fiktioita ja on turvallisempaa, että niitä luetaan fiktioina. Selvä. No onko nyt tullut Liisalle mieleen joku salaisuus? No, tuli mieleen se, että mun äiti oli uskovainen ja oli metodisti. Ja muistan sen, että koulussa kiusattiin sen takia, että kaikki muut oli luterilaisen kirkon jäseniä, mun äiti oli metodisti. Jopa opettaja kerran nosti mut pystyyn ja sanoi, että kerropas pikku Liisa, mitä se on se metodismi. Enkä minä tietenkään tiennyt yhtään, mitä se on. Ja sen jälkeen vähän kiusattiin. Tämä on koulukiusattu. Voi ei. Tässä on muuten sama kokemus. Mä oon myöskin kokenut koulukiusausta. Ja sen seurauksena itse asiassa muistan koulun pihalla ollessani, kun oli tullut hakattua, että mä ainakin tunnistan sen, mitä tarkoittaa, kun ihmistä painetaan. Ja jos mulla vaan elämässä mahdollisuutta, niin mä haluaisin auttaa niitä, jotka ovat heikommilla. Mä luulen, siitä mun tämmöinen ideologinen vasemmistolaisuuteni lähti aika lailla, että tukee näitä painettuja. Jääkiekossakin minä kannatan Saipaa, joka on sellainen heikko joukku, että mä yritän näitä heikompia löytää. Joo, muuten tähän metonismiin vielä, niin sitten mä vasta niin kun sain sen identiteettini takaisin, kun aikuisena luin, että Bill Clinton on metodisti ja monet muut tämmöiset amerikkalaiset suuret demokraatit, että ahaa, mulla on ihan oikea poliittinen tämmöinen henkinen kotiolulla, hengellinen kotilapsena. Mitäs kysyt tämmöisen kysymyksen? Olet lähtenyt kysymään niin, politiikasta, niin olisit saanut standardivastauksia. No, nyt sä pääsit niin, niin kuin aivan salaisuuksien äärelle. Tällaisia rakkauskysymyksiä ja metodismeja.
Me käynnistetään nyt nämä vaalitentit kyllä ei kysymyksillä. Aloitetaan vapaakauppasopimuksesta. Se siis tulisi mahdollisesti helpottamaan eurooppalaisyritysten ja yhdysvaltalaisyritysten pääsyä toistensa markkinoille, mutta tätä on myös kritisoitu oikeudellisista seikoista. No, kannatatteko te EU:n ja USA:n välistä vapaakauppasopimusta? Periaatteessa kannatan vapaakauppaa ja sitä, että taloudellista kanssakäymistä tiivistetään siinä muodossa, millä tämä nyt on neuvoteltu. Ollaan neuvottelemassa tätä vapaakauppasopimusta. En kannata sitä tuossa muodossa, mutta se sisältö ratkaisee. Selvä. Liisa taas näyttää ihan kyllä, eli siellä ollaan enemmän selvillä vesillä. Miksi olet ihan yhdessä lauseessa näin selvillä tästä? Totta kai siinä on erittäin paljon pulmia ja se saattaa olla vuosisadan juttu myös Suomelle sillä tavalla, että esimerkiksi meidän pienten ja keskisuurten yritysten mahdollisuus päästä USA-markkinoille. Siellä on erittäin paljon protektionismia. Ja sitten me voitais... Nyt ollaan jo varmaan kolmannessa lauseessa. Niin. Eli sitten me voidaan nyt eurooppalaisena puolustaa niitä meidän arvoja, työntekijöiden oikeuksia, ympäristöä, kuluttajasuojaa ja niin edelleen. Mutta kaikki on ihan pitkässä kuusessa. Mutta vielä. Toisinkin päin tämä on, amerikkalaista silloin pääsee myöskin meille vapaasti niiden ehdoilla, riippuu niistä ehdoista, miten ne määritellään. EU harjoittaa tietenkin myös sitten rauhanturvaamista. On ollut muun muassa neuvottelemassa nyt tässä Ukrainan ja Venäjän välisen kriisin välillä neuvottelemassa sitä. Mutta on sitten eri asia, kun puhutaan vaikka laajemmin jostakin yhteisestä puolustuksesta. Niin pitäisikö EUn tehdä enemmän puolustuksen suhteen yhteistyötä? No ehdottomasti kyllä, koska Euroopassa on hitto vieköön vanhentuneita asejärjestelmiä, tyhjiä kasarmeja, tuhlataan hirvittävästi rahaa. Yhteisissä hankinnoissa täytyy ehdottomasti tehdä yhteistyötä. Ja mitä sanoo Kimmo? No mä olisin siinä mielessä varovaisempi tässä kohdassa, että... mä en laitan punaista siihen, koska me tarvitaan puolustuksesta yhteistyötä varmasti tällä teollis-taloudellisella puolella. Me tarvitaan myöskin rauhanturvatoiminnassa, kriisinhallinnassa tiivistyvää yhteistyötä. Mutta minä en halua missään tapauksessa, että Euroopan unionista tulisi sotilasliitto sillä tavalla, että sille tulisi yhteinen armeija ja sitä kautta myöskin kollektiivinen puolustusvelvoite aluepuolustustehtäviin. No en sitä minäkään tarkoita, mutta yhteistyötä tarvitaan erittäin paljon, mutta ei mitään. Se on epärealistinen. Se voi olla johtaa kaksinkertaisiin järjestelmiin, jos joku haaveilee jostain omasta armeijasta. Laittomia siirtolaisia pyrkii EU:hun muun muassa Afrikasta ja Aasiasta, ja etenkin sitten noin Välimeren maat, Malta, Kreikka ja Italia on sellaisia, joihin näitä siirtolaisia paljon tuppaa tulemaan. Pitäisikö EU-maiden tehdä enemmän yhteistyötä sitten rajavalvonnassa? No ehdottomasti. Mitäs Kimmo? No mutta sehän on jo... Mitä lappu sinä kyllä ilman muuta, kyllä mutta pitäisi. Se on yhteistä, mutta sitten tulee isompi asia. Minä näen kyllä, että historiallisessa juoksussa niin nämä valtakuntien rajat tulevat asteittain kyllä madaltumaan väen väkisin. Ei vain tavarat, palvelut ja teknologia, pääomat liiku rajojen ylitse, vaan myöskin ihmiset. Ja on uskomatonta, että se, että ihminen yrittää valtakunnan rajan, niin se on rikollinen toiminta. Se on käsittämätön. Minä ihminen. Olen samaa mieltä. Ja tämän päivän sukupolven suuri synti tulee olemaan se, että Välimerestä on tullut suuri hauta. Jos mietitään uutta aikaamme, digitaalisuutta ja digitaalisiin markkinoihin liittyy monenlaisia rajoituksia ja lupamenettelyitä EU:ssa. Pitäisikö EU:n avata näitä sisäisiä digitaalisia markkinoita enemmän vapaalle kaupalle? Minusta ehdottomasti. Ja se avaa kyllä tämän... Ja Kimmo sanoo myös. Kyllä jo samalla lailla, joo. Tuottavuuden ja uusien työpaikkojen ja pärjäämisen, globaalin pärjäämisen kannalta eurooppalaiset digitaalimarkkinat avaavat uusia mahdollisuuksia. Se ei ole mitään pelkästään tämmöistä tietojuttua, vaan siihen liittyy myös, mitä tapahtuu kunnissa. Mutta kuinka hyvin teillä on hallussa nämä asiat, jos miettii, että esimerkiksi meitsi on vähän nuorempia, ihan diginatiivi, mutta te ette ole sellaisia. Mun täytyy sanoa, että tänä aamuna olen tuskaillut viimeksi Twitterin kanssa, kun oltiin eilen vaalipaneelissa. Antti Kaikkonen laittoi siitä viestin ja oli nauhoitettu se. Ja mä en osaa sitä Twitteriä niin hyvin käyttää, että vaalipäällikkönä sai mua auttaa. Minä olen avuton. Minä osaan Twitteriä käyttää, mutta muuten joutuu tunnustamaan, että en ole diginatiivi. Mutta eikö se ole aika hankala näistä asioista myös sit päättää? Ei ole. Eikö? Ei. Sittenhän voi saada sanoa, että mistä tahansa veropolitiikasta ja muusta, jos ei ole jonkun yhteisöverotuksen superasiantuntija. Niin. EU-komissio on ehdottanut tällaista etenemissuunnitelmaa, että asetettaisiin tavoite uusiutuvien energian käytön suhteen pitäisi nostaa 20% tällaisten kulutus tuohon vuoteen 2020 mennessä. Mutta tällä hetkellä ei ole asetettu esimerkiksi sitovia maakohtaisia tavoitteita, niin pitäisikö EU:n asettaa sitovat maakohtaiset tavoitteet uusiutuvien energialähteiden tuotantoon? Minä sanon kyllä periaatteessa ehdottomasti kyllä.
Selvä. Joo. Mitäs Liisa? Minä sanon myös kyllä sen takia, että tämmöiset sitovat maakohtaiset tavoitteet sitten ovat hyvä tämmöinen käynnistäjä sille uuden energiapolitiikan etsimiselle. Se on erittäin tärkeä. Jos EUta on moitittu monista asioista, sitä voidaankin moittia vaikka tästä finanssikriisiratkaisusta, niin yhdessä asiassa EU on todella johtava toimija maailmassa ja se on ympäristöpolitiikka. Ja siihen kannattaa panostaa jatkossa myös. Tällä hetkellä jokainen maa päättää siis itse ydinvoimalla luvista. Pitäisikö EU päättää ydinvoimalla luvista maiden sijaan? Musta ei. Se vielä puuttuisi. Mm. Eli ei pitäisi. Ei. No, ei. Miksi se vielä siitä puuttuisi? No mä sanon sen takia, että kun tämä on niin kansallisestikin herkkä kysymys ja meillä on eduskunnassakin jopa vapaat kädet kansanedustajille puoluesidonnaisuudesta vapaat kädet, niin vielä kun se puuttuisi, että EUkin siihen puuttuisi. Tämä on semmoinen niin sanottu oman tunnon kysymys, miksi? Siksi, kun ydinvoima on kuitenkin niin herkkä ja riskialtis juttu, vaikka se on vahvasti toimittu. Minä olen vastustanut ydinvoimaa kaksissa äänestyksissä eduskunnassa sillä pohjalta, että mä olen hajautetun energian kannalla. Jos me satsataan liikaa ydinvoimaa, niin me keskittyy se voima yhteen. Minusta ydinvoima on siirtymäajan energiaa. En vastusta ydinvoimaa. Olen äänestänyt kerran vastaan ja kerran puolesta. Ja se, minkä takia olen muuttanut kantaani, niin oli se, että kun Venäjä alkoi käyttämään Georgian energia-asetta, niin ajattelin, että tämä ei saa olla Suomen kohtalo ja sen takia Suomenkin pitää pyrkiä energiaomavaraisuuteen mahdollisimman pitkälle. Tällainen niin kuin riippuvuus Venäjän energiasta niin vahvasti kuin Eurooppa on tällä hetkellä ja Suomi, niin asettaa ongelmallisia tilanteita. Se riippuvuudessa on kaksi puolta ja se on kyllä hyvä tilanne. Mä oon toisaalta taloudellisen kanssakäymisen tiivistämisen suhteen kaikkiin ilmansuuntiin. Mutta et kiristämisen. En kiristämisen tietenkään, mutta se, että se on sitten riippuvuus molemmin puolista. Venäjä on myöskin riippuvainen Euroopan markkinoista. Te olette kummatkin nostaneet veroparatiisit esille ja muun muassa Jaakko Saari, sä oot sanonut, että yksi tärkeimpiä seikkoja, vaikka se, että se on asialistallekin siellä EU:ssa nostettu ja sulla Kiljunen se on taas ihan niin kuin yhtenä tärkeimpänä vaaliteemana, mutta tämä on erittäin vaikea asia ratkottavaksi. Miten te nyt olette ajatelleet, että nämä veroparatiisit sitten ratkottaisiin? No ensinnäkin kaikki riippuu poliittisesta tahdosta. Mun ensimmäinen kysymys parlamentissa oli, että mitä komissio aikoo tehdä veroparatiisien sulkemiseksi. Barroso vastasi rehellisesti, ei voi tehdä mitään, koska jäsenmaat ei ole antanut mandaattia tehdä sitä. No, meidän valtiovarainministeri Urpilainen on ottanut jatkuvasti sen esille. Poliittista tahtoa kansalaiskeskustelun mun kautta on tullut. Ja nyt on jo itse asiassa tapahtunut. Pankkisalaisuutta on rautettu ja esimerkiksi Luxemburgissa, Belgiassa asiassa keskustellaan tiivisti. Mä oon ihan varma, että tässä tapahtuu paljon ja tämä meidän yhteisesti ajama... Mitä just sun mielestä pitäisi tehdä? No esimerkiksi tämä meidän yhteisesti ajama transaktiovero saattaa olla yksi väline siinä, että... Sanotko vielä sivulausessa, että mikä on transaktiovero? Transaktiovero, se on tämä Robin Hood-vero, jossa verotetaan näistä valuutasiirroista ja muista, niin siinä se saattaa johtaa sitten, että verottajan tietoon tulee näitä siirtoja ja sen takia on helpompi veroparatiiseihin päästä käsiksi. Tietenkin tarvitaan globaaleja ratkaisuja, mutta Euroopan unioni voi tässä olla aktiivinen toimija. Tämä rahamarkkinavero, mistä Liisa Jaakko-Saari puhuin, on siis se, että vihdoin ja viimein myöskin rahan kaupalle tulisi välillinen vero. Meillä on niin alvi kaikessa muussa kaupunkikäynnissä, mutta kun arvopapereita myydään, velkakirjoja myydään, valuuttaa myydään, sijoitustodistuksia myydään, ei ole verottajaa välissä siinä. Eli kuten Liisa sanoi, sen etu on siinä, että tulee valvonta samalla. Mutta nämä veroparatiisit. Nämähän on tietysti käsittämätön ilmiö tällä hetkellä. Mehän luulemme, että meillä on progressiivinen tuloverojärjestelmä. Meillä ei ole. Meillä on regressiivinen verojärjestelmä. Mitä suuremmat tulot, sen pienemmät verot. Kaikki suurimmat siirtävät rahansa noihin veroparatiiseihin. Se on 2000 euroa per nuppi suomalainen, jota me menetämme laskennallisesti. Ja koko Euroopassa melkein sama summa kuin mitä Eurooppa käyttää terveydenhuoltoon. Aivan sietämätön hyvinvointiyhteiskunnan rapauttava tekijä. 70% maailman veroparatiista sijaitsee Euroopan unionin jäsenmaiden hallitsemalla alueella. Tämä on eurooppalainen juttu. Ja siksi tässä ei ole komissio toiminut osittain, koska omat lehmät ovat ojassa, mutta jos on poliittista tahtoa kansalaiskeskustelua tukea, tämä on tyypillinen asia. Tämä on tyypillinen asia myös, jonka nimenomaan EU-tasolla täytyy ratkaista eduskunnasta, että veroparatiisia ei saada kiinni. Ne, jotka haluaa EU-sta päästä eroon, niin eivät pääse silloin veroparatiisista eroon. Mutta kuten Liisa sanoi,
tämä on, vaatii pitkää työtä vielä tässä ja demarit on aktiivia tässä. No se tuotte tosi paljon tämä ongelma esille ja yksi ratkaisu olisi tämä vero, mitä tässä sanoitte, mutta miten esimerkiksi se, kun tavallaan mailla on eri verot, se luo tällaista tietynlaista verokilpailua. Pitäisikö EU:n esimerkiksi yhtenäistää sitten veropolitiikkaa, jotta tällainen veropolitiikka ei olisi ongelma? Kyllä, esimerkiksi, ei. Mä olen sitä mieltä, että kyllä esimerkiksi yritysveron minimit aivan hyvin voisi olla eurooppalaisella tasolla. Alkoholiveroa voisi yhdenmukaistaa. Nyt tämän Suomen ja Viron välillä käydään tätä verokilpailuja. Niin. Tällaiset tietyt minimitasot, ei sen enempää, mutta se ei saa myöskään olla mikään tabu. Mä tässä vastaan ei tähän sen vuoksi, että hyvinvointipalvelumme ja sosiaaliturvamme on kansallista. Ja silloin myöskin veropolitiikan täytyy laajassa mielessä olla niin. Kansallista. Mutta yhdyn jälleen Liisaa siinä kohdassa, on tiettyjä verolajeja, joissa tätä harmonisointia kannattaisi viedä eteenpäin. Sähän niitä luettelitkin jo tuossa äsken. Mutta onko nämä, riittääkö nämä ratkaisemaan veroparatiisikeissit, jos mietitään sit sitä, että eihän tavallaan kaikki saa tulojaan tuosta alkoholiverosta veron jutuista? Mutta yleensä kyllä eri maat kilpailevat esimerkiksi alhaisilla yritysverokannoilla, ja se johtaa selvästi vääristymiin. Sanon jo. No, Kimmo. Niin, että se on selvää, että on sellaisia verolajeja, joissa se on järkevää, että se on yhteistä. Se, mikä on tuloveroja tasot esimerkiksi, ne voisi olla kansallisia. Mutta esimerkiksi pääomaverotus, yritysverotukset voisi hyvin olla lähestyä toisiaan. Esimerkiksi tämä rahamarkkinavero, josta nyt juuri puhuttiin, niin se on tyypillinen euroveron tyyppinen asia. Liisa, sä oot nyt ollut siellä yhden kauden verran siellä parlamentissa. Ja Suomi on kuitenkin pieni EU-maa, tai siellä on kaikkien joukossa. Ja, niin miten sä koet ihan aidosti, että sä olet esimerkiksi siellä päässyt vaikuttamaan? No, minulle on ollut positiivinen yllätys se, että omassa ryhmässä pystyy oikeasti vaikuttamaan. Jos on superaktiivinen, vähän niin kuin koulussa se tyttö, joka aina viittaa. Täytyy olla tosi aktiivinen, muuten jää tapettiin, koska meitä on niin paljon. Siellä pystyy vaikuttamaan ehdottomasti, kun löytää ne tavat ja ymmärtää toisten ongelmia, niin ne ymmärtää. Herkästi saa silloin ymmärtämystä myös Suomen asioille. Sanoppa joku lyhyt esimerkki, mihin juuri sinä olet ihan oikeasti vaikuttanut. Mikä on ollut merkittävä sun mielestä? No ihan oikeasti mä oon vaikuttanut siihen, että arktinen politiikka on noussut Euroopan unionin esityslistalle. Mä oon ollut siinä monissa neuvotteluissa ja mutta onko se on suuri vaikutus, että nousee esityslistalle joku asia? No on. Se on erittäin paljon, koska nyt parlamentti on vaatinut ja sitä tehdään Euroopan unionin oma arktista strategiaa. Ja miten sitten, Kimmo, sä et ole vielä siellä parlamentissa ollut, vaikka sinne kovasti olet halunnut ja haluat, niin miten sä koet, että sä voisit siellä ihan oikeasti vaikuttaa? Mä oon itse asiassa niillä käytävillä ollut 1,5 vuotta hyvin aktiivisesti, kuten kerroin, Vanhan ja Tiilikainen edustettiin Suomea tässä konventissa, joka laitetaan perustuslain. Tunnen demariryhmän oikein hyvin ja yhdyn tuohon Liisan näkemykseen siitä, että se täytyy se oma porukka olla. Jos haluaa suomalaisen äänen kuuluville, niin tosiaan joskus on leikkisesti sanottu, ei kannattaisi äänestää ketään muuta kuin joko kokoomuksen ehdokkaita täällä, jos haluaa markkinavapauksia, jos haluaa sosiaalisempaa ja ihmisläheisempää Eurooppaa, niin silloin äänestetään mitä demareita. Siitä syystä, että nämä kaksi suurta ryhmää on siellä Euroopan parlamentissa, jotka toimivat, ja pienen Suomen äänen saa vain kuuluviin, jos näistä isoissa ryhmissä sen saa kuuluviin. Ja tämä on se lähtökohta siinä. No, lobbaus on yksi asia, mitä siellä poliitikot kohtaa, ja varmasti suuremmassa määrin kuin vielä oikeastaan missään muualla, jos vertaa tänne vaikka kuntatasolle tai eduskuntaan. Niin kuinka paljon räikeämmin ja massiivisemmin sitä lobbausta siellä tehdään, Liisa? No, se on erilainen järjestelmä, että eduskunnassa esimerkiksi valiokunnat kuuntelee kollektiivisena asiantuntijoita, mutta parlamentissa ei ole sellaista käytäntöä. Totta kai siellä on kuulemisia, mutta siellä jokainen meppi henkilökohtaisesti ottaa vastaan sen informaation. Ja se tietenkin johtaa siihen, että oli työmarkkinajärjestöt tai kansalaisjärjestöt, niin ne kääntyy aina mepin puoleen. Että kyllä se valtava opintokerho on ja iso asia, mutta siinä täytyy olla tosi varovainen tietenkin sitten. Onko ollut ihan törkeitä tapauksia sun kohdalla? No, on ollut itse asiassa. Pientä painostusta on ollut. Millaisia? No, mä oon ollut tämmöisen Euroopan unionin ja Kazakstanin välisen PCA-sopimuksen pysyvä raportööri, niin siinä on huomannut, että on sekä joidenkin kansalaisjärjestöjen että Kazakstanin puolesta on ollut pientä painostusta. No, minkä vinkin sä sitten antaisit, jos Kimmo nyt sinne pääsisi, että ketä kannattaa kuunnella ja ketä ei?
No itse asiassa kaikkia kannattaa kuunnella, että se on jos niin paljon kuin jaksaa. Ja yleensä se sana lobbari silloin Suomessa hirveän huono kaiku, mutta ne on asiantuntijoita ja edunvalvojia ja niitä kannattaa kuunnella. Ja yleensä ne on erittäin ammattitaitoisia, koska sitten pian sellainen törkymöykky niin menettää sen yhtiönsä tai järjestönsä luottamuksen, että ei niitä enää ole. Tästä lobbauksesta niin kyllä kansanedustajana on hyvin sen tunnistanut, siitä on suuri hyöty. Usein meille tulee informaatiota kansalaisjärjestöiltä, yrityksiltä, etujärjestöiltä ja muuta, tämä lobbauksen kautta saadaan. Mutta ei tämä nyt ole EU:ssa ainoastaan, että se on joskus menee riman alta tai on kielteistä. Minä muistan erittäin hyvin muun muassa se ydinvoima-äänestykset, jotka oli eduskunnassa. Se lobbaus oli monta kertaa, käyttäisin termiä sikamaista. Ja siinä tuli jopa, nyt otan ihan avoimesti, jopa kun vaalirahoitusta on ollut kyseessä, niin se on ihan selkeästi, että jopa sidotaan tällaiseen äänestystilanteeseen. Se on kohtuutonta, sietämätön tilanne. Eli että me joudutaan tämän tapaisen niin kuin painostuksen kohteeksi. Ja tiedän, että silloin kun se on tullut minulle, niin se on tullut monelle muullekin. No yhteensähän tuonne Suomella on tuolla parlamentissa paikkoja niin 13, ja teillä on tällä hetkellä SDP-hallussa 2. Voi olla tosin, että jos vaikka persut joltain taka-alalta tulee, niin vie teiltä vaikka yhden paikan, jos teille vaikka vain yksi jäisi sinne. Ja Jaakonsaari, sähän olet vahva ehdokas, yksi suosikeista. Nyt tällä hetkellä toisena istuvana siellä on ollut Mitro Repoja, niin ikä varmasti nyt vahvoilla muitakin vahvoja ehdokkaita, vaikka Timo Harakka, Riitta Myller. Miten säkin mua ajattelet, että pystyt sä ensinnäkään mitenkään haastamaan näitä muita ehdokkaita, varsinkaan tätä Jaakonsaarta tässä? No mä en edistyksen halua haastaa yhtään sosiaalidemokraattista ehdokasta. No kyllä ja soisin kovasti, että Liisa jatkaa siellä tehtävissä. Niin kuin Liisa sanoi viime vaalien jälkeen, olisi soinut, että minäkin olisin tullut sinne. Sehän jäi viimeksi niin tipalle. Aivan. Jos sosiaalidemokraattinen puolue olisi saanut koko valtakunnassa 13 000 ääntä enemmän, niin minä olisin europarlamentaarikko. Me olisi saatu se kolmas paikka. Nyt se kolmas paikka meni keskustalle. Mutta jos nyt ajatellaan, että oikeasti vaikka vaan se yksi paikka sinne tulisi, niin oletko sinä oikeasti, pystytkö edes haastamaan vaikka Liisaa? Sanotaan, että jos yksi paikka tulee, niin silloin sekä Kimmo Kiljunen että Liisa Jaakonsaari eivät ole yhtä aikaa europarlamentissa. Niin, no sehän on, mutta että kumpi teistä on? No. Se on nyt kyllä kansan hallussa tämä asia. Mitä sä Liisa sanot? No vietkö, päihitätkö tuon ihan mennen tullen toi Kimmo? No mä tykkään Kimmosta ihan. No ei siitä nyt puhuta. Sä pyysit jotenkin paljastuksia, niin mä paljastan sen, että mä tykkään Kimmosta. Ja meillä on yhteistä. Mutta saat sä sen paikan, jos siellä on vain yksi paikka? No toivon tietenkin ja teen hurjasti työtä sen eteen. Ja minä toivon samaa, että minä sen saa sen paikan. Siinä missä nyt kilpaillaan. Joo. Niin. Mutta hei, kamain, me saadaan kaksi paikkaa, se on ihan selvä. Ihan varmaan. Se on ihan selvä. Ja kolmas on. Ja Euroopan laajuisesti demarithan voittaa nämä vaalit. Ette ole lukenut näitä Euroopan laajuisia mielipiteitä. Minä puhuin tästä, kun olen vaan tästä Suomen ja teidän tilanteesta. No tietää kai, että tämä lämmin aalto tulee sitten Suomenkin. Tässä on 2-3 viikkoa aikaa vielä. Se on selvä, että sosiaalidemokraatit saa minimissään 2 paikkaa. Me tsempataan 3 niin kuin viimeksi, että, ja 4 voisi olla utopistista. Koska mä olen skenaarioiden rakastaja, niin jos tulisikin vaan teille yksi paikka ja sen veisi vaikka Mitro Repo, joka ei ole niin kuin teidän puolueenne jäsen, niin kuinka uskottavaa tämä olisi teidän puolueelle? No, se on mahdollista myös. No, se on kansalaisten käsissä nyt ja meillä on erittäin hyviä ehdokkaita 20. Niin, mutta kuinka uskottavaa se olisi teidän puolueelle? Itse asiassa tässä on tehty sellainen sopimus, ollaan ihan tarkkoja. Nyt kun me olemme asettuneet ehdolle näissä vaaleissa, me olemme allekirjoittaneet paperin, joka ikinen sosiaalidemokraattinen ehdokas, vaikka olisi sitoutumattomana listalla, joutuu liittymään puolueeseen ja tulemaan puolueen ryhmätoimintaan mukaan näiden vaalien jälkeen. Siinä suhteessa se ei ehkä ole ihan niin katastrofi. Okei, näihin sanoihin on hyvä päättää. Jos innostuit näistä ehdokkaista, täällä siis vieraana oli SDP Liisa Jaakonsaari ja Kimmo Kiljunen, niin senkin vaan ääni uurnille.